Äänitesti. Äänitesti. Näyttö toimivan. Kiitos Leila. Hieno juttu. Testataan uutta ohjelmistoa. Hyvä kun toimii. Toivottavasti toimii jatkuvasti. Hyvää iltaa. Kello on tasan tarkkaan 18.00. Ja tervetuloa taas kerran katsomaan webinaarini, mikä alkoi muun muassa juuri muistin tasan tarkkaan vuosi sitten. Eli pitäisi olla, onko se 12? Ei niin, joulu jäi väliin, mutta 11 webinaarimme. Vuosi on menty, vuosia on vielä edessä. Tänään puhutaan aiheesta, mikä on itteni kiinnostanut erittäin paljon ja tutkijoita muun muassa viime vuosina. Ja erinomaisen kiinnostava aihe sen takia, että paljon uutta tietoa on tulossa
yksi näistä asioista, mitä enemmän tiedetään, sitä vähemmän näyttää, että me tiedetään oikeasti asiasta, kuinka paljon suolisto oikeasti vaikuttaa, tai ei suoraan sitä suolisto, vaan suoliston bakteerikanta vaikuttaa meidän hyvinvointiin. Hyvä, kun Tuulakin sai aika liittyä. Ja kaikki kommentit, kysymykset, palautte saa laittaa Facebookin kommenttikenttään tai minulle sähköpostin jaakko.valmaat@free.fi. Webinaarikalenterista vähän puolen vuoden verran. Seuraavaksi eneruokavaliosta, sitten ketogeenistä ruokavaliosta. Sitten vähän poikkeuksellisesti, koska 2.5. olen varattuna seuraavana torstaina tahtovoimasta, motivaatiosta, tieteellisestä näkökulmasta. Sen jälkeen kolmas luentosarjasta, diabeteksen komplikaatiot. Vähemmän tunnettuja komplikaatioita, ehkä itten eniten kiinnostava, mielenterveyshäiriöt, erektiohäiriöt, syöpä, tällaiset asiat. Ja siitä eteenpäin katsotaan. Mulla on monia ideoita vielä. Ei läheskään kaikki ole vielä kerrottu. Muistutan vielä, niin kuin aina, jokaisen kuukauden ensimmäisenä torstaina perinteisesti Facebook-seinällämme. Ainoastaan nimi on muuttunut. Se, mikä oli lempiä aikaisemmin, on nyt Diafree. Mutta kuukauden päästä samalta kanavalta, samasta paikasta minut löydätte. Niin, ehkä kaikista ajankohtaisin asiaa Diafree-elämässä, asia, mistä mä olen oikein ylpeä itse, on diabeetikon oma hoidon kurssi, verkkokurssi, mitä olen työstänyt pitkään ja lopulta sain kasaan lanseerattuna nyt vasta äskein toissa päivänä. Kyseessä sitten on ilmainen ja aina ilmaisiksi jäävä kurssi sekä prediabeetikoille että korkean riskiryhmän henkilöille että diabeetikoille, koska hyvin laaja aihe, minkä olen yrittänyt mahdollisimman tiivisti saada 3 viikon sisällä. Kurssissa avautui jokainen toinen päivä yksi valmennus, tai näin sanottuisi valmennusosio, verkkokurssin osio erilaisella sisällöllä, ja joka toinen päivä tulee sähköpostia minulta automaattisoituna. Ja se tulee aina siinä olemaan ilmaisena, sen osa minun kutsumustakin, minkä takia tämän olen ylipäätään tehnyt, koska muun muassa lääkärinä, kun olen vuosia diabeetikoita hoitanut, sitten on paljon asioita, mitä olen puhunut melkein joka ikinen kerta jokaiselle uudelle diabeetikolle tai riskiryhmän henkilölle. Ja ajattelin, että nyt olisi hyvä saada jonkinlainen systemaattinen työkalu siihen. Eli käykö katsomassa ja suosittakaa kavereille ja lääkärille ja terveydenhoitajille ja niin edelleen. Ja antakaa palautetta mulle. Diafree.fi osoitteesta. Okei, mennään itse asiaan. Suolisto, bakteerikanta ja elimistömän välinen yhteistyö ja yhteisvaikutukset. Suoliston tehtävistä hyvin yksinkertaistettuna ei ole vain pelkkä ruoan sulataminen ja imeytymisprosessit, mutta kahta tyyppi vastustuskykyä. Ensimmäinen on se, että kaikki mitä me syödään sisään ruoan kautta, suoli pitää huolen siitä, että liika pöpöjä, viruksia ei pääsisi verenkiertoon siitä ja syö kaikki pahan sieltä pois ja päästä läpi kaiken hyvän ideaalitilassa. Ja toinen vaikutus vastustuskykyyn tulee suoliston bakteerikannan kautta.
ja se on huomattavasti monimutkaisempi ja se on huomattavasti vähemmän tiedetty asia, mutta ainakin se, mitä tiedät tänä aamuna, äsken linkatti mulle linkki muun muassa siitä, että ykköstyypin diabetes, mikä on autoimmuunitauti, on yhteydessä suoliston bakteerikantaan, koska elimistömme on elänyt miljoonia vuosia bakteerikannan kanssa yhteistyössä, siis vaikka kyseessä ei ole meidän omat solut. Sitten elimistö on yrittänyt luoda systeemin, jossa se pitää elossa hyvät bakteerit. Ei tapa näidät, mutta tapa kaiken pahan, mikä tulee suolen kautta sisään. Eli sen se elimistön vastustuskyvyn säätely. Jos se on liian korkealla, se aiheuttaa autoimmuunitauteja. Jos se on liian matalalla, sit se aiheuttaa immuunipuudetta. Eli sen tämmöinen tasapaino etsimisen tila koko ajan ja bakteerikanalla on todella iso merkitys siinä. Ja miksi se on oleellista, koska sen vastustuskyky ei ole pelkkä infektio alttiuteen liittyvä asia, vaan muun muassa syövät, muistisairaudet, neurodegeneratiiviset sairaudet, autoimmuunisairaudet, monet muut asiat, mikä tähän vaikuttaa, krooninen väsymysoireyhtymä. Se, mitä me tähän asti ollaan tiedetty suoliston bakteerikannan vaikutuksesta meidän hyvinvointiin, se on ollut hyvin, hyvin, hyvin rajoitettu ja itse veikkaan, että se, mitä ollaan vasta nyt ruvettu ymmärtämään uusien tutkimusten kautta, se on vasta ehkä muutama prosentti koko siitä paketista, mikä on elimistön ja suoliston bakteerikannan välinen symbioosi. Oleellinen aihe vuodelle 2019 diabetikoilla kahdesta syystä. Yksi on se, että ruokavaliomme on muuttunut oleellisesti. Ihmisen kroppa ei ole tottunut tai ei ole kehittynyt sulattamaan sitä ruokaa, mitä me saadaan kaupasta, tehtasruoka, vain sitä ruokaa, mitä me saatiin Afrikan steppeissä, sademetsissä miljoonia vuosia sitten, eli kuitupitoista luonnollista ruokaa. Kuitupitoista ruokaa. Ja toinen asia on antibioottien valtava käyttö, mikä on sotkenut isolta osaltaan elimistömän normaalin mikrofloran ja sitä myötä myös sen aineenvaihdunnan vastustuskyvyn. Mutta on muita asioita myös, ilmastosaaste, elintapasairaudet, monet muut myrkyt, mikä tulee, lisäaineet, mikä kaikki ovat vaikuttaneet siihen. Ja sen yksi syy, mitä on paljon mietitty, että keskimääräinen painon nousu ja fyysisen aktiivisuuden lasku ei selittää läheskään kaikkia uusia metabolisen oireyhtymän ja diabeteksen tapauksia. Olen itsekin nähnyt oman lyhyen urani aikana, että aina nuoremmat ja normaalipainoisemmat ihmiset sairastavat diabetesta hälyttävän paljon alle 40-vuotiaita. Ja yksi syy sillä hyvin, hyvin todennäköisesti on normaalisti poikkeava bakteeritasapaino suolissa, eli dysbioosi, eli dysväärä ja bioosi bakteerikanta tai symbioosi bakteerikannan ja ihmisen välillä. Toinen oleellinen asia on se, että sattumalta ja tutkimuksissa on löydetty, kun on verrattu terveitä ihmisiä ja eri sairauksia sairastavia ihmisiä, sitten on huomattu, että meillä on oleellisesti erilaiset bakteerikannat. Bakteerikantoja on tuhansia eri lajeja suolistossa. Sitten, no esimerkiksi diabetikoilla on ihan erilainen, useimmiten, melkein aina, erilainen bakteerikanta, erilainen koostumus kuin terveellä ihmisellä. Ja monissa muissa sairauksissa samalla tavalla, myös autoimmuunisairauksissa ja pitkäaikaisissa tulehtuksissa, suolistosairauksissa ja niin edelleen. Eli se on toinen viite siihen, että
kuinka iso merkitys on suoliston bakteerikannalla. Mutta tosiasia on se, että me vasta aletaan ymmärtää, minkälainen se vaikutus oikeasti on. Suoliston bakteerikannasta. Kuinka oleellinen asia, hyvä esimerkki on se, että bakteereita meidän suolessa on 10 kertaa enemmän kuin kaikkia soluja meidän kehossa yhteensä. Eli joka ikistä solua kohtaan on 10 bakteeria. Eli sillä on oltava iso merkitys. Toki sitä ei saa nyt ihan suoraan ottaa tämmöisenä, että se nyt 10 kertaa tärkeämpi kuin mikään muu, mutta ainakin antaa vähän viidettä siihen, että kuinka valtavan paljon niitä bakteereita on. Se symbioosi, mikä on kehittynyt bakteereiden ja makroorganismin, eli tässä tapauksessa ihmisen elämän väliin, sen miljoonien vuosien aikana kehittynyt. Se on molemmille hyödyllinen. Mitä saa bakteerikanta? Bakteerikanta saa ruoka. Ihminen syö jatkuvasti aineita, mitä bakteerit pystyy käyttämään. Ja samalla tarjotaan bakteereille hyvä, lämmin, pimeä, kostea paikka, missä asustella. Ja toisaalta, mitä saa tuo makroorganismi, henkilö, ihminen, eläin? Ensiksikin ilmeisesti tärkein syy on se, että siinä tilanteessa, kun mitä meillä on tällä hetkellä vaikea edes niinku kuvitella, on se, että 99,99% ihmisen evoluution historiasta ihmisille ei ole ollut riittävästi tai liika energia. Jatkuva taistelu energian puutteesta on ollut meidän elämämme yksi tärkeimpiä asioita. Ja se tarkoittaa sitä, että bakteerit ovat auttaneet meillä saada lisää energiaa irti ruoasta. Eli tämä kuitu, mitä normaalisti ihmisen ruoansulatuskanava ei pysty sulattamaan, sitä on ruvennut auttamaan sulattamaan bakteerit. Ja osa siitä näistä aineista, mikä siihen jää suolten, se pystyy imeytymään suolesta. Osa käytetään hyväksi bakteereiden puolesta ja osa ulostetaan pois. Mutta siinä tilanteessa, kun kyseessä on joko nälkän kuoleminen tai elon jääminen, on jo muutamilla grammalla per päivä oleellinen merkitys. Toinen asia, mikä vaikuttaa energian lisäksi, mikä vaikuttaa ja minkä takia bakteerit ovat tärkeitä, on ne aineet, mitä bakteerit erittää ympäristöön. Joko ne on aineita, mikä tulevat erilaisten kuitujen sulattamisesta, tai sitten muuten bakteereiden ainevaihdunnan jäännösaineita, tai muuta, mistä lipopolusähäriitä, mistä kerron vähän tarkemmin. Erästä tutkimuksesta löysin numerot, että 12% bakteerikannasta riippuu geeneistä, mikä on suhteellisen pieni osa, mikä on huomattavasti tärkeämpi siinä vaiheessa, kun lapsi syntyy, minkä takia vaginaalinen synnytys on hyvin tärkeä, ja jos se ei onnistu, sitten ainakin vauvan äitin bakteerikannan siirtäminen vauvalle, koska ainakin 50% näistä geeneistä on samoja, ja vauvan vastustuskyvyn, neurologisen kehityksen, ruoansulatuskanavan kehityksen kannalta on erittäin tärkeää, että hän saisi mahdollisimman samantyyppistä bakteerikantaa, mikä on äidillä. Mutta sen aikuisella ihmisellä se osuus on jo suhteellisen pieni. Pitäisi olla toki isompi, mutta siinä vaiheessa elintavat ovat muokanneet jo sen verran paljon, että jopa 57% siitä, minkälainen on bakteerikannan koostumus, riippuu ruokavaliosta. Ja kaikki se muu osa on sitten on elintapoja ja kaikki muuta, mikä siihen liittyy, mistä tullaan vähän tarkemmin kertomaan. Minkälainen ero on bakteerikannassa terveellä
ja diabetesta, metabolista oireyhtymää ylipainoa sairastavalle henkilölle. No yksinkertaisemmat ovat se, että lihavilla henkilöillä ja diabetesta sairastavilla henkilöillä on yhteensä vähemmän kantoja. Eli osat kannat ovat hävinneet, kuolleet pois, ja selvästi näiden kantojen sen verran, mikä tulee lisää näitä muita kantoja, eli dysbioosi, näiden määrä kasvaa, sekä näiden vaikutus kasvaa, näiden muita bakteereita, mikä jää suolten, että jää saamatta hyöty näistä hyvistä bakteereista, mikä ovat hävinneet. Hoikilla terveillä ihmisillä on enemmän bakteerikantoja ja enemmän puutturaattia tuottavia kantoja. Se on yksi keskeinen termi tässä koko konseptissa, eli lyhytketjuiset rasvahapot. Ja kerron kohta pian tarkemmin, minkä takia se on oleellista. Mutta jos yksi asia tästä luennosta pitäisi jäädä mieleen, on se, että hyvät bakteerit, näin sanotusti hyvät, terveelliset, suojavat bakteerit, tuottavat lyhyitä rasvahappoja, ja se tekee hyvää meidän elimistölle. Kiinnostava teoria ja todennäköinen, yksi todennäköisistä prosesseista, mitä tapahtuu lihavilla henkilöillä enemmän kuin hoikilla, on se, että lihavilla henkilöillä on bakteerikantoja, jotka tehokkaammin sulattavat hiilihydraatteja, kuituja, mitä ihmisen ruoansulatuskanava ei pysty sulattamaan, mikä normaalisti tulevat ulostan kanssa pois, ja sen verran imeytyy enemmän kaloreita suolistosta. Sitä on meillä vaikea sanoa, että onko se oikeasti se kaloreiden määrä, mikä sieltä tulee, tai onko ne aina vaihdunnalliset muutokset, hormonaaliset muutokset, mitä tapahtuvat sitä kautta, mutta se on fakta, että ylipainoisilla ihmisillä on vähemmän kaloreita ulosteessa ja ulostetussa ulosteessa kuin terveillä ihmisillä, mikä tarkoittaa sitä, että isompi osa energiasta on imeytynyt ulosteesta. Ja kiinnostavia tutkimuksia, aika vähän on tehty ihmisillä, enemmän eläintutkimuksia, mutta sekä terveiltä ihmisillä että hoikilta ihmisiltä, lihavilla henkilöillä, että päinvastoin tehty kantojen siirtämiset ovat aiheuttanut molemmin päin muutoksia. Eli hoikille ihmisillä siirretty diabetikon kanta, bakteerikannat aiheuttavat metabolisen oireyhtymän merkkejä. Ja toiset tämän terveen ihmisen kantojen siirtäminen metabolista oireyhtymää sairastavalla aiheuttaa painon putoamista ja metabolisen oireyhtymän merkkien laskua, tulehtuksen laskua, insuliinin resistenssin laskua. Ja putureetti, mitä mä jo sanoin, mistä kerron kohta tarkemmin, on lyhytketjuinen rasvahappo. Tässä näkyy se molekyyli. Varmasti muistatte koulun kemian tunnilta, erittäin yksinkertainen. Keskipitkällä on näitä hiilimolekyylejä, atomeita, tässä vielä huomattavasti enemmän, niin pitkäketjuisella vielä enemmän. Pitkäketjuisia on ne, mitä mä normaalista ruoasta saatan useimmiten. Tuula on heittänyt kysymyksen. Olen kuullut sanottavan, että jos ihminen suoliston bakteerit laitetaan puntareille, niin ne painaisivat noin 1 kilogramman. Onko totta? Olen jotain vastaavanlaista kuullut myös. Hyvin mahdollista. En osaa sanoa. Bakteereiden kannattaa ei kannatta laihduttaa. Sitä voin sanoa. Mutta joo, tosi asia, että vaikka niitä soluja on, bakteereita on 10 kertaa enemmän, sitten niitä kokonaismassa on 10 kertaa pienempi. Yes. Putturaatin merkitys, miksi se on oleellinen? Ehkä tämä kuvaa tässä oikealla
auttaa parhaiten ymmärtämään. Butyraatti on lyhytketjunen rasvahappo, mikä muodostuu bakteereiden ainevaihdunnan jälkitilana kuitujen sulattamisesta. Eli sen tavallaan ne lyhytketjuiset rasvahappot ovat rasvahappoja, mitä bakteerit itse eivät käytä energiaksi, vain ne sitä käyttää energiaksi suoliston seinän solut. Ja se symbioosi on kestänyt miljoonia vuosia, ja meidän suoliston seinän solut ovat oppineet käyttämään isolta osalta nimenomaan näitä rasvahappoja energiaksi, ja ne ovat tottuneet siihen, ja ne eivät voi hyvin, kun ne eivät saa sitä, mitä tapahtuu näin sanotusti vuotavan suolen oireyhtymässä, eli leaky gut englanniksi. Mitä se käytännössä tarkoittaa on se, että suoliston seinän solut voivat sen verran huonosti, että ne päästävät läpi ja paljon enemmän kaikenlaista roskaa siihen verenkiertoon. Ja se verenkierto päässeet asiat aiheuttavat monenlaisia ongelmia. Toinen asia on se, että paremmin voivat suoliston seinän solut auttavat vastustaa erilaisia haitallisia mikrobeja, sairauksia huomattavasti paremmin kuin vähemmän energiaa saaneet solut. Ja se kaikki sotkee elimistön aina vaihduttaa. Niin, kiinnostava fakta on se, että butyraatti suolessa nostaa serotoniinin reseptoreiden tasoa ja serotoniinin transporttereiden tasoa, eli ne, mikä liikuttaa serotoniinin solujen ja verenkierron ja solun seinän läpi. Ja mitä se tarkoittaa metabolisen oirehtymän lihavuuden kannalta on se, että mitä korkeampi serotoniinitaso, sitä matalampi ruokahalu. Ja butyraatilla on ihan todettusti ruokahalua vähentävä vaikutus serotoniinin tason nousun kautta. Pientä mainosta tähän väliin. Nordic Labsin suolistotesti on kohta pian meillekin Diafrin nettisivujen kautta saatavilla, ja hintaan kuuluu se, että minä lääkärinä annan palautetta ja ehdotuksia, mitä sille tehdään ja minkä takia mä sen siihen tähän laitan on se, että perinteisessä terveydenhuollossa vuotavan suolen oireita ei pysty oikeastaan millään tavalla toteamaan. Sitä varten on tarvittain ihan erilaisia testejä, mikä on Nordic Labsilla olemassa. Butyraatti kuulostaa ja saattaa jopa olla yksi tärkeimmistä aineista metabolisen oireyhtymän kannalta. Sillä on ihan hirveästi positiivisia vaikutuksia, negatiivisia vaikutuksia. Negatiivisen vaikutuksen oikeastaan en törmännyt yhdessäkään tutkimuksessa, mutta potentiaalisesti, jos butyraatti, mikä on rasva, jos sitä tulee liikaa, sitten se saattaa toki aiheuttaa, kaikki energian liika on pahasta. Mutta kaikki nämä positiiviset vaikutukset, mä vielä lähden tähän takaisin, niin kerron sen verran, että se butyraattien vaikutus on sekä sitä kautta, että ne parantaa näiden suolen seinän solujen hyvinvointia, että osa siitä butyraatista imeytyy verenkiertoon ja se osa vaikuttaa elimistöön eri soluihin. Minkä verran ja mitään, se on vielä hyvin, hyvin harmaa alue ja sitä vasta tutkitaan. Mutta tutkitusti sillä on erittäin paljon positiivisia vaikutuksia. Sillä on selvästi syövän kehittymistä estävä ja syöpä estävä vaikutus. Ja ennen kaikkea suolistosyövästä, jos kun puhutaan, mikä on ihan luonnollista, koska paremmin voivat suoliston solut pystyvät huomattavasti todennäköisemmin estämään kasvaimien kehittymistä. Tulehtusta vähentävä. Enemmän butyraattia tuottavia kantoja
ihmisillä on huomattavasti pienempi, tai ihmisillä, joilla on enemmän butyraattia tuottavia kantoja, on huomattavasti pienempi riski sairastaa tulehduksellisia suolisairauksia. Butyraattia laskee ylipainon, insuliiniresistenssin, sydänverisuonisairauksen riskiä. Muun muassa, no mä en tiedä kuinka oleellinen se on, mutta muun muassa ajattelin kuitenkin laittaa tähän, että se estää suolta tuottamasta kolesterolia. Parantaa koko elimistön vastustuskykyä, ennen kaikkea toki suolen vastustuskykyä. Hämmästyttävästi parantaa joitakin perinnöllisiä sairauksia noiden tasapainoa. Erittäin kiinnostava asia on se, että se suojaa hermosoluja. Butyraatti, kun lyhytketjuinen rasvahappo liikkuu suhteellisen vapaasti soluseinän läpi, kun pitkä ketjusta rasvahappoa pitää ottaa solun sisällä transporttereiden avulla, sitä pitää pyytää näin sanotusti kuljettamaan karnitiini, ja se vaatii erilaisia energiavaativia prosesseja. Sitten lyhytketjuinen rasvahappo liikkuu suhteellisen vapaasti, se pääsee nopeasti soluihin. Se pystyy antamaan sitä energiaa soluihin, missä sitä normaalisti ei välttämättä niin paljon ole, varsinkin kakkostyypin diabetestapauksissa tai eri sairauksissa. Muun muassa hermosolusairauksissa ja muistisairauksissa. Ja erittäin kiinnostava konsepti, mitä luin erästä tutkimuksista, on se, että butyraatilla on jollain tavalla jonkinlainen tärkeä osuus siihen, miten meille muodostuu muistit. Eli selvästi joku prosessi siitä, miten ajatuksesta, kokemuksesta muodostuu pysyvä muistikuva meidän limbisen systeemin aivokuorten, se vaatii nimenomaan butyraatti energialähteenä. Ehkä jotain muutakin, mutta butyraatti puutteella on oleellinen, ja täysin terveistäkin ihmistä puhuen, on oleellinen merkitys siinä. Eli enemmän butyraatti, muistikuvat muodostuvat nopeammin, vähemmän tai sen puute, ja ne ei muodostu ollenkaan tai muodostu hidasti. Ja muun muassa muistisairauksilta suojan vaikutus sitä kautta. Tulevaisuuden aihe, tyvisolujen kasvu ja erikoistumista voimistava. Eli miten tyvisoluista muodostuu eri tyyppiä soluja, kuinka nopeasti ja tehokkaasti ne kasvaa. Butyraatista ravintolisänä on vielä suhteellisen vähän tutkimuksia. On aika kiinnostavia. Erään, mikä tähän ajattelin merkata, on täällä alhaalla. Oli neljä eri ryhmää ihmisiä, joille annettiin joko kaikille diabeetikot, kakkostyypin diabeetikot, joko butyraattia, joko inuliinia, mistä mä tulen kertomaan tarkemmin, mikä on prebiootti eli kuitu. Kolmas ryhmä sai butyraattia ja inuliinia ja neljäs ryhmä sai placebo-lääkettä. Ja kaikissa kolmessa ensimmäisessä ryhmässä vyötärö, insuliiniresistenssi, kolesterolien ja pastosokerin taso laski huomattavasti paremmin kuin placebo-ryhmässä. Ja kaikista paras vaste oli inuliinin ja butyraatin ryhmässä. Eli, mutta myöskin butyraatilla erikseen. Eli kaikilla näillä on, tai molemmilla on selvästi positiivinen vaikutus kakkostyypin diabeetikkoon. Aineenvaihduntaa ihan näin suun kautta ottaessakin. Kysymyksiä täältä välillä tässä olla. Hyvä. Eli toinen se iso paha, mikä tulee sen vuotavan suolen kautta. Eli osalla bakteereista, mikä asustelee suolessa, on suolen seinässä tämmöisiä aineita nimeltään endotoksiinit, jonka alaluokan lipopolysaccharidit. Ja normaalisti ne pysyy suolessa ja ne ulostetaan pois. Mutta vuodavassa suolessa, kun suolistoseinä voi huonommin, sitten lipopolysaccharideja rupeaa vuotamaan verenkiertoon. Ja
elimistö käsittelee näitä hyvin voimakkaasti tulehdusta aiheuttavana. Se aktivoi elimistön syöjäsoluja, makrofaageja, vastustuskyvyn soluja hyvin voimakkaasti, varsinkin rasvasoluissa. Se aiheuttaa rasvasolussa, varsinkin visceraali- eli sisäelinrasvoissa, voimakkaista tulehdusreaktioita. Se aktivoi maksan vastustus syöjäsoluja, mikä omalta puolelta aiheuttaa rasvanmaksaa ja rasvanmaksatulehtusta. Ja se aiheuttaa sisäelinrasvan kertymistä ja vapaa- ja rasvahappojen nousua. Eli lipopolysaharidit on tavallaan se myrkky, mikä vuoraa verenkierron huonosti voivassa suolessa ja aiheuttaa kaikenlaista pahaa. Ja nimenomaan yksi syitä, mitä epäilen olevan sen taustalla, että miten muuten normaalipainoisilla nuorilla ihmisillä on olemassa metabolinen oireyhtymä. Ja se johtuu vaan pelkästään siitä, että kuitu on liian vähän ruoassa, vaan myöskin sitä, että niin kuin tässä näkyykin hampurilainen, kaikki se roska, mitä siinä ruoassa, prosessoidussa ruoassa on. Jos mennään siihen osioon, mitä tämän asian suhteen tehdään? Neljä tärkeää asiaa. Prebiotit, probiotit, ruoka, elintavat. Kaikilla merkittävä vaikutus. Mitkä ovat prebiotit? Prebiotit ovat aineita, lähinnä hiilihydraatteja, pitkäketjuisia hiilihydraatteja ja kuitua, mitkä myös on pitkäketjuisia hiilihydraatteja. Mitä käyttävät bakteerit oman aineenvaihduntaan energiaksi ja aineenvaihduntaan ylläpitämiseksi? Eli prebiootti tarkoittaa kuitua, mitä syö bakteeri, suoliston bakteeri. Ja mitä parempi, monipuolisempi on kuitu, mitä me saadaan ruoasta tai ravintolisista, ja mitä enemmän sitä on, sitä paremmin meidän suolisto, bakteerikanta voi, sitä paremmin voitamme. No, terveellä ihmisellä suosittelen 25 grammaa vuorokaudessa, diabeetikkoille vielä enemmän. Minä sanoisin, että ellei ole kyseessä jotain vaikea suolisairautta, jotain IBS-tyyppistä, eli ärtynyt suolen oireyhtymä tai jotain muuta vastaavaa, sitten on hyvin vaikea saada liika kuitua. Eli kuitua vaan luonnollista ruoasta ennen kaikkea, tarvittaessa ravintolisänä. Mutta kuitu itse on sen verran laaja aihealue, että kovinkaan pitkään en rupea tästä puhumaan tässä luennossa, mutta tulen varmasti joskus puhumaan, koska erittäin kiinnostava aihe. Inuliini on yksi esimerkki probiotista, mikä on muun muassa lempikaupassa myynnissä. Erittäin hyvä tutkimusnäyttö omistava lisäravinnemuotoinen kuitu. Probiotit ovat kaikki ne pienet organismit, mitkä suun kautta otettuna parantavat suoliston hyvinvointia, elimistön aineenvaihduntaa. Perinteisesti probiootti on tullut lähinnä ruoasta. Kaikki iso osa hapennetusta ruoasta, jogurtit, maitotuotteet, hapennettu kurkku, vastaavanlainen, mutta myöskin ihan ravintolisän muotoisina, mikä on esimerkiksi lempiprobiootti, missä on viittä erilaista kantaa. Ja mikroorganismeille tarkoittaa sitä, että ne ei ole välttämättä ainoastaan bakteereita, mutta myöskin sieniä. Esimerkiksi prekoosa on hyvä esimerkki siitä. Erittäin hyvä ravintolisä, mutta häviää toki suolesta käytön jälkeen tai käytön lopettamisen jälkeen. Ruoasta puhuessa, ruoalla on monia asioita, joilla ei ole vaan ihan pelkkä kuidun puute, vain sitä, kuinka paljon on lisäaineita ruoassa. Eli mitä enemmän on lisäaineita, mitä enemmän on prosessoitua ruokaa, mitä mä kutsun ihan tarkoituksella tehtaisruoaksi, koska se on sen verran epäluonnollista, sitä huonompi se on meidän suoliston bakteerikannalle. Sitäkin on ruvettu tutkimaan,
mikä siinä ruoassa on. Siellä on erilaisia aineita, mitkä vaikuttavat siihen, millä tavalla meidän suoliston bakteeri käyttää omia geenejä. Eli se vaikuttaa bakteerikannan genoomiin ja siihen, minkälaisia aineita ne bakteerit tuottaa. Vaikuttaa normaalia. Se sotkee normaalia aineenvaihdunnan tilaa meidän bakteereissa, suolistossa ja sitä myötä luonnollisesti meidän elimistön aineenvaihduntaa. Ja punainen liha, yksi asia, mitä suomalainen mies tykkää hirveästi syötä, naiset onneksi vähemmän. Ja en nyt sano, että punaista lihaa ei saisi ollenkaan syödä, mutta todennäköisesti me syödään ihan selvästi liikaa punaista lihaa, ja se on yksi asia, mistä meidän suoliston bakteerikanta ei tykkää. Eli huomattavasti parempi, jos me korvattaisiin, jos kaikki punaista lihaa syövät henkilöt korvas 90% siitä lohilla, kalalla tai muulla hyvällä proteiinilähteellä, sitten suomalaisten odotettu elinikä nousisi 5 vuotta heti. Onko täällä tullut kysymyksiä? Hyvin toimi, hyvä. Jes. Ja moro riittää. Elintavoista. Elintavoilla on huomattava merkitys. Se ei ole vain sitä, että bakteerit vaikuttaa meidän aineenvaihduntaan, mutta meidän aineenvaihdunta vaikuttaa bakteereiden hyvinvointiin. Eli se, miten me liikutaan, kuinka ylipainoisia me ollaan, kuinka hyvin meidän suoli toimii, kaikki, miten me nukutaan, miten me stressataan, kaikki se vaikuttaa siihen sekä hormonaalisten, neurologisten että muiden prosessien kautta. Eli mitä terveemmät ovat elintavat, sitä terveempi on meidän bakteeri kanta meidän suolessamme, ja samalla tavalla päinvastoin, mitä huonommat, vaikka mitä ruoka olisi ihan hyvä, sit jos meidän elintavat muuten ovat heikkoja, sit meidän bakteerikanta myöskin voi heikommin. Ja kun meidän bakteerikanta voi heikommin, sitten me voidaan heikommin. Eli tällainen noitakehä. Kuidusta ihan jonkin verran vaan kuitua, lyhyesti sanottuna liukeneva ja liukenematta, veteen liukenematonta. Molemmilla on omat positiiviset. Veteen liukeneva kuitu muodostaa geeliä, pellevän siemenet, psylliumi ja kaura, beta-glukaani. Ja sitä myötä hidasta sokerin ja muiden asioiden imeytymistä, laskee glykemista indeksiä. Ja jahas, tänne tuli kysymys. Tuula kysyy, mikä on paras tapa laittaa ruoka? Raakana mahdollisimman paljon vai miten? Mahdollisimman luonnollista, mitä vähemmän tarvitsee ruoan kanssa mitään tehdä, sitä parempi. Toki en puhu, että raaka liha pitäisi syödä, raaka kala tai ei ihmisen ruoansulatuskanava ei myöskään saa ihan täysin prosessoimatta sitä ruoasta kaikkea. Jos puhutaan nimenomaan, jos puhutaan eläinlähteistä, lihasta, munasta, koska proteiini pitää vähän etukäteen tehdä paremmin imeytyväksi, mutta iso osa asioista raakana on huomattavasti parempia. No, jos mietitään, mitä käytetään prosessoidussa ruoassa, sillä käytetään paljon suola, paljon ihan synteettisiä aineita, säilytysaineita, erilaisia rasvoja, transrasvoja. Kaikki ne asiat jää pois silloin, kun ruoka on mahdollisimman luonnollinen. Eli sen sijaan, että syötä vaikka jotain omenaa, soseja, mihin on lisätty monia asioita. Sitten omenan syöminen on huomattavasti parempi, koska se on ihan luonnollisessa mittasuhteessa asioita ilman, että tulisi mukaan tätä roskaa.
Mutta paras tapa laittaa ruoka, sanotaan sillä tavalla, miten ihmiset laittoi ruoka 100 vuotta sitten. Se on todennäköisesti paras tapa. Mutta joo, jatkan. Liukanematonta kuitua, sen hyödyn ennen kaikkea se, että se syöttää ja ruokkii meidän bakteerikantaa, parantaa sitä kautta meidän elimistön hyvinvointia. Eli lähinnä täysjyvät tuotteet, täysjyvä kaura, täysjyvä villiä. Liukenevaa kuitua saa kasviksista. Kasviksia me syötään hirveän vähän. 500 grammaa minun mielestä jopa kyllä liian vähän. Minä ampuisin lähempää kiloa per päivä. Siemenet. Syömenen me syötän todella vähän. Siemenet erinomainen lähte, niin monella tavalla siemenissä on sekä kuitua, että mineraaleja, että vitamiineja, että hyviä rasvahappoja. Psylliumi, mistä kohta puhun tarkemmin, minkä takia kohta sanon. Ravintolisista saa luonnollisesti myöskin kuitua lisää. Ei enää niin hyvä kuin luonnollinen, mutta esimerkiksi inuliinin muodossa erinomaisen hyvät vaikutukset, tutkimusnäyttö. Psyllium. Yksi minun uusimpia löydöksiä. Psylliumia käytetään nykyisin lähinnä ummetuslääkkeenä, mutta todellisuudessa siellä on vielä huomattavasti isommat vaikutukset elimistölle, koska se on kuitu, mitä käyttää meidän bakteerikanta. Tämän kuvassa näkyy se kasvi, minkä siemenen kuoresta psylliumirouhetta tehtään. Psylliumia on muun muassa Visiblin nimellä apteekissa myynnissä. Ehkä tunnettuin muoro siitä. Kasvaa Välimeren maissa, Aasiassa, Pohjois-Amerikassa, ei Suomessa. Psylliumin lisästä diabetikolla on aika monia kiinnostavia tutkimuksia, mutta kiinnostavin on meta-analyysi 4 tutkimuksesta, minkä löysin. Diabetikoille syödettiin psylliumia 4, 6, 6 ja 8 viikkoa sitten tutkimuksista tutkimukseen. Ja hämmästyttävän iso lasku verensokerissa. Pitkä sokeri laski 10,6 millimooli, mikä on vanhassa yksikössä 0,97, melkein 1%. Se on ihan valtava merkitys. Se on verrattavissa lääkkeiden vaikutuksiin. Ja jos pitäisi valita, että joko mä aloitan ihmisille diabeteslääkkeen tai psylliumilisän sitten, psylliumilisän joka ikinen kerta. Jos psylliumi käydätte, muistakaa sitäkin, että sen verran pitää juota enemmän, koska psylliumi on vettä sitoava ja jos liian vähän nesteitä nautitaan, sitten se voi aiheuttaa ummetusta. Pastasokeri laski vielä ehkä suhteessa vielä enemmän kuin pitkä sokeri. Eli 2,1 millimoolilitrassa, mikä on ihan se niin iso muutos, että mulla on edes vaikea kommentoida, miten se on mahdollista, mutta ihan selvästi vaikutus, hyvän kuitun vaikutus on ihan erinomaista meidän elimistöllemme. Probiootista, eli probiootit on sitten ne mikroorganismit, bakteerit, sienet, mitä me voidaan saada ruoasta. Vielä enemmän tutkittu diabeetikoilla, erittäin hyvä tutkimusnäyttö, meta-analyysejä monia tehty. Kaksi tähän toin ilmi, toinen 6 tutkimuksen, toinen 12 tutkimuksen meta-analyysi. Ensimmäisessä pastasokeri laski diabeetikoilla probiootien kuurin aikana 1 millimoolilitrassa verran, mikä on, ei ole niin oleellinen kuin psylliumi, mutta hyvin oleellinen kuitenkin. Toisessa se laski yhtä oleellista paastosokereita, mutta myöskin insuliiniresistenssiä ja paransi rasva-arvoja. No näitä ei tarvinnut oppia ulkoa heti, mutta ajattelin, että luettelen kuitenkin tärkeimpiä kantoja, millä on ison tutkimusnäyttö. Eli Lactobacillus kasseri, Rhamnosus, Bifidobacterium animalis, Plantarum, kasei. Acidophilus, ne tärkeimpiä, eniten tutkimusnäyttöä omistavia bakteerikantoja. Eli jos joku joskus haluaa tutkistella, että mitä probiootteja kannattaisi syödä ja mitä
mitä syötävää probioottisisältä sitten voi tulla tähän tien takaisin tarkistamaan näitä kantoja. Ja totta kai myös lempin probioottisisältä viittä, erittäin hyvä sekoitusta näistä bakteerikannoista. Erittäin oleellinen asia, minua lääkärinä erittäin paljon harmittava asia, koska minun lääkärikunta on iso ongelman aiheuttaja, on antibioottien liikakäyttö. Antibiootteja käytetään enää hirveästi turhin syihin, lähinnä flunssat ja muu vastaava. Sen yksi oleellisimpia muutoksia tai oleellisimpia syitä, minkä takia nykyihmisen bakteerikanta on sen verran poikkeava, minkä takia meillä on diabetikoita metabolista oireyhtymää sairastava niin paljon, vaikka ylipaino ei edes selittäisi näitä oireita. Ja mikä on kaikista hankalin on se, että antibioottien syöttämisiä ruvetaan tekemään jo ihan vauvasta asti, ja mitä nuorempi on ihminen, sitä vakavammat ovat ne vaikutukset. Muista, että mä kerron vähän siitä alussa, millä tavalla vauvalle kehittyy bakteerikanta, koska muuten vauva äitin vatsassa on ihan steriilissä ympäristössä, ja vasta silloin synnytyksen yhteydessä sille rupeaa kehittymään bakteerikanta. Sitten jos me tapetaan jo ihan nuoressa iässä näitä bakteereita jatkuvasti sieltä pois, sitten se normaali kehitys jää, normaali bakteerikannan kehitys ja lapsen aineenvaihdunnan vastustuskyvyn kehittyminen jää kesken tai puutteelliseksi. Ja sitä on ihan tutkitusti todettu, että mitä enemmän on vauva iässä antibioottikuureja, sitä isompi riski on lapselle saada tulla tulevaisuudessa sairastamaan metabolista oireyhtymää diabetesta. Eli yksi ihan oleellinen kakkostyypin diabeteksen riskitekijä. Mutta myös ihan ihmistutkimuksissakin, ihan aikuisilla ihmisillä on todettu, että pitkäaikaiset antibioottikuurit aiheuttavat insuliiniresistenssiä ja lihavuuden riskin nousua. Ei kyllä kovin paljon tutkimuksia, koska luonnollisista syistä sitä on vaikea tutkia, mutta eläintutkimuksia, mikä on tehty huomattavasti enemmän, on ihan selvästi todettu, että antibioottia syövät eläimet lihovat huomattavasti enemmän ja rupeavat metabolista oireyhtymää sairastamaan huomattavasti herkemmin. Eli lopettakaa turhien antibioottien syöminen ja lopettakaa lääkärikollegat turhien antibioottien kirjoittaminen. Flunssa ei tarvitse antibioottia ja jokainen pieni kipu ei tarvitse antibioottia. Antibiootti on tarkoitettu vakavia infektioita varten ja ihan konkreettisia tilanteita varten, eikä flunssia. Ja hyvin todennäköisesti yksi syy, minkä takia diabetes on yleistymässä, ja monet muut sairaudet. Minkä takia tulehduksellisen suolisairauden riski on niin merkittävästi kasvanut lännen yhteiskunnassa? Yksi hyvin todennäköinen syy on antibiootti. Sen verran tästä. Seuraava webinaari on vähän energisen ene meidän valikoimissa starttiruokavalion hyödystä, vaikutuksista ja oikein todettettuna, kuinka tehokas ruokavalio on oikeasti kyseessä. Ja olen erittäin innossani siitä, koska kyseessä on yksi kiinnostavampia löytöjä viime vuosina. Ja tein itsekin muun muassa kiinnostavan eksperimentin itselläni, josta ehkä kerron jo silloinkin, mutta jossain vaiheessa siitä tulee mun nettisivuille videoblogisarja. Mutta joka tapauksessa muistakaa tulla kuukauden päästä katsomaan, kun puhun enestä. Sanoisin, että tehokkain kaikista keinoista, mitä ikinä voi tehdä ihan näin sanotusti omatoimista tai ilman lääkkeitä,
taistelemaan diabetesta, ylipainoa, metabolista oireyhtymää vastaan. Mutta asioita, mitä pitää ottaa huomioon, on hyvin monia. Minä kiitän Kumaran ja jos teillä on kysyttävä, antakaa vaan tulla, pistäkää kommenttikenttiin ajatuksia, muuta mielessä, ehdotuksia. Käykö katsomassaan diabeteksen omahoidon kurssia, ihan ilmainen, ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin laittaa oma sähköpostiosoitteen siihen, ja sitten rupeaa tulemaan ohjeita siihen sähköpostilaatikkoosi. Hyvin helppo, sinulla ei tarvitse tehdä yhtään mitään, mutta ihan aidosti haluan siitä kehittää hyvän toimivan työkalun kaikille diabetikoille asiasta kiinnostuneille, koska olen kyllä totennut, että terveydenhuollossa nykyisin se resurssi, aikapuute ja tuloksen tavoittaminen, se on johtanut siihen, että se valmentava ote, mikä oikeastaan pitäisi olla terveydenhuollossa mukana, se jää vajaksi. Hyvä, jos ihminen pääsee 3 kertaa käymään terveydenhoitajalla tai diabeteshoitajalla, mutta harvemmin se on se, että heidät on jonkinlainen syö hyvää terveellisen ruokavalion käypähoitosuosituksen lappu käteen ja sanotaan, että putotta painoa ja sen siinä, mutta kyllä ihminen, jolla on just äsken tuosta todettu diabetes, tarvitsee huomattavasti enemmän neuvoa, apua. Kaikki ne kysymykset, mitä minulta vuosien varrella kysytty, olen pistänyt muistaakseni tähän kurssin. Se on ilman, että tulee aina olemaan ilman. Mutta sitä varten, että se siitä tulisi vielä parempi sitten, käykö osallistumassa ja antako mulle ihan rehellistä aitoa palautetta siitä. Otan rohkeasti vastaan myöskin negatiivista rakentavaa palautetta. En itke liika. Kysymyksiä ei kyllä paljon tulevan, mutta vielä kerran kiitän kovasti. Tulkaa taas katsomaan minua kuukauden päästä. Ja nyt kun ollaan aloitettu myöskin podcast-sarja, sitten käykö kuuntelemassa podcasteja. Ladat tänne YouTubeen ja varmasti linkataan tähän Facebookiinkin. Jos tulee mieleen kiinnostavia vieraita, ketä voitaisiin kutsua podcasteihin, sitten vinkatkaa mulle myös. Hyvin mielelläni. Ihmiset aina jaksaa Jerry ja Jakobi höpöttämässä kuunnella. Varmasti on kiinnostavia ihmisiä, joilla on sanottavaa omalta osalta tähän aiheeseen asioita. Tees, kiitos vaan ja mukava torstai-illan jatkoa. Syökö kuitua ja pysykö terveenä. Moi!